kasvanut aikuiseksi ja sillä on alettu kilpailemaan. Mitä se tarkoittaa sitten ruokinnalle, koska kuitenkin se kilpailun rasitus on, jos ei voimakkaampi, niin ainakin erityyppinen monessakin lajissa hevoselle. Niin miten se ruokinta on kilpailukaudella ja myöskin ehkä niin päin, että mitenkä se muuttuu, että onko tavallaan, jos ajatellaan viikkoa, että on kilpailu tai sitten seuraavalla viikolla ei ole, niin onko mitään muutoksia rehujen määrässä, kenties jossakin vitamiinibuusteissa, uskotaanko tällaisiin, tai onko tarvetta muokata sitä ruokintaa ikään kuin kilpailukauden mittaan, miten on lännenratsastuksen puolella? No, periaatteessa talvellahan, kun on perustyö tehty, ja mä tykkään, että mun hevoset on hyvässä lihavuuskunnossa, koska silloin kun me lähdetään kilpailemaan, niin kun mä tuolta alapitkältä lähden, niin se on 6 tuntia vähintään, että mä pääsen kisapaikalle. Jos mä lähden Eurooppaan, niin mä matkustan viikon, mikä tarkoittaa sitä, että jos mun hevonen on hoikka laiha kotoa lähtiessä, niin se on aika kuiva kisapaikalla. Elikkä mä koetan ruokkia mahdollisimman hyvin, mä koetan katsoa, että ne juo. Se juominen on se tärkeä asia, eli mä koitan antaa niille elektrolyyttiä, että ne haluaisi juo paremmin. Ja sitten rasituksesta riippuen mä yleensä kilpailukaudella lisään vähän sitten niin kuin ruokinnan määrää. Mä en ole hirveän kovaa käyttää väkirehuja, kun mä käytän sitä viherpellettiä, mä käytän sitä pellavaista. Et mulla on jonkinlainen, mulla on kaura yleensä tai jonkinlainen täysrehu ja mä saatan pikkusen lisätä sitä niin kuin kisojen aikaan. Ja sitten toisaalta, jos on joka viikonloppu kisat, niin se pidetään aika samana. Et ainut sitten, kun siirrytään laidun kauelle, koska meidän hevoset pääsee joka päivä laitumelle, niin taas täytyy tarkistaa, että mä yliruokin niitä. Että semmoinen systeemi mulla yleensä on. Eli Marjalta löytyy, että pikkasen lisätään energiaa ja sitten elektrolyytti lisää. Mitä sanoo tähän sitten Nella? No aika samalla kaavalla, että mäkin tykkään, että kisahevoset saa talvella olla vähän pyöreitä, kun mullakin on ori, niin se kesällä helposti kuivuu ja hoikistuu aika nopeasti. Niin talvikaudelle ei haittaa, vaikka olisi vähän masua. Ja mä annan koko kauden läpi kyllä samoja rehuja, mutta tietenkin kesää kohden, sit kisakautta kohden, niin lisätään just elektrolyyttejä. Että Tour syö koko kauden mysliä, eli Harmony Mix mysliä, sit pellavaa ja Green Mixia valkuaislisänä, sit E-vitamiinia, sit kartivet plus MSM nivelille. Ja sit tosiaan elektrolyyttiä sekä veteen sekoitettuna että väkirehuissa. Ja pitkillä matkoilla, just kun mekin saatetaan Itävaltaan asti mennä maailmanmestaruuskisoihin, niin se juominen on tosi tärkeetä. Ja mä oon kyllä aika hysteerinen myös kotona sen juomisen kanssa, eli juotan joka päivä tosi löysää Green Mixia ja pellavaa, eli näistäkin rehuista saa hyvin sellaisen juottoveden kuvaa, opettaa sen hevosen juomaa tosi löysää pellavapuuroa tai Green Mixia. Mut sit mulla on mäshi sellaisena ekstra herkkuna, että sitä saadaan vaan sitten laivalla tai kisamatkoille kotona tosi vähän, ettei hevonen kyllästy siihen, koska tour helposti kyllästyy, jos sit ollaan kotona syöty joka päivä samaa, niin kisoissa ei sit välttämättä maistu. Ja sit on myös omena melassi ja elektrolyytti sekoitettuna veteen aina sit kisoissa tarjolla, että on vielä oikein herkkuvettä. Ja sitten aika sellainen haalea vesi, mä oon huomannut, että maistuu paremmin kuin ihan jääkylmä. Ja sitten muutenkin Islannin hevosilla on tosi herkkä vatsa ja suolisto, että vältetään niinku sokeria ja tärkkelystä tosi pitkälle, että se vatsa pysyisi hyvässä kunnossa. Ja karvanvaihtoaikaa tykkään antaa B-vitamiinilisän. Antti kertoo meille seuraavaksi sitten ravurin tyypillisestä ruokinnasta kilpailukaudella ja eritoten myöskin just tämä kiinnostaa, että onko tavallaan, jos on vaikka parinkin viikon starttiväli niin hevosella, niin muuttuuko se tavallaan millään tavalla? Että, no täällä on tullut ilmi, että elektrolyyttejä annetaan kilpailuyhteydessä, mutta onko mitään muuta tai joutuuko heinää säännösteleen tai väkirehuja antaa enemmän tai vähemmän tai mitä kaikkeen liittyy? No, meillä kilpailukaudella niin ei se ei hirveästi poikkea siitä, mitä se on niin vaikka talvella ruokinta. Että ehkä aavistuksen voi niin voimakkuutta lisätä, että me annetaan niin mysliä ja sitten balanseja talvella aika paljon. Semmoinen 80 litraa päivässä. Ja, tai oikeastaan ne saa
jo 6 litraa mysliä ja balanseja ja se on aika vakio melkein joka reinattavalla aikuisella hevosella, että se ei hirveästi siitä heitä. Suomen hevosta vähän vähempi ja vähän sen yksilön mukaan sitten, että mikä on tosiaan sen, että miten se pitää lihansa ja mitä se vaatii. Ja heinää aika vapaasti. Suomen hevosilla joudutaan rajoittaa jonkun verran sitä, että jos sitä antaa Suomen hevosille niin paljon kuin ne syö sitä, niin sitten ne on palloja. Että ei, niitä ei kukaan jaksa niin paljon ajaa, että ne pysyy hoikkana. Että totta kai sielläkin voi jotain yksilöllisiä eroja olla, mutta aika pitkälle niin. Ja päivällä me annetaan semmoinen pellava myslipuuro, johon me lisätään sitten elektrolyyttiä tai suolaa tai jotain, että, ja vitamiinit. Ja silloin vitamiinilisät me yleensä annetaan vain kilpailuviikolla, että ne saapii niin kuin PE-tä ja rautaa. Että se on niin kuin, ja vähän yli sen, mitä ohjeistetaan sitten antaa, että ne oikeastaan vain siinä sen vitamiinilisän sitten saapii. Että se on aika yksinkertaista loppuviime, että ei siinä mitään ihmeellistä ole. Että, mutta yksilön mukaan ja sillä lailla menee eteenpäin. Että kesällä ehkä vähän voidaan sporttia lisätä sitten, että jos halutaan voimaa, ruokintaa lisää, että tuntuu, että lihat katoaa tai jotain. Mutta ei mitään ihmeellistä. Jutta voi, Arsi. Niin tähän väliin hyökätään sen verran. Tuo oli mielenkiintoinen myös toi, että toi vitamiinilisä tavallaan, että saa semmoisen niinku boostin siinä kilpailun alla. Tähän saa ilman muuta jatkaa keskustelua ja kommentoida, mutta myös heitetään tänne semmoinen lisäkysymys, että mistä sen sitten tietää ja huomaa, että mitä lisärehuja hevonen tarvii. Eli kun on näitä purkkeja ja purnukoita on joka väliin ja joka lähtöön ja niitä myöskin hyödynnetään, mutta mistä sen sitten kukakin tietää, että mikä hevonen siellä kotona heinää rouskuttelee, niin olisiko sille kenties hyötyä tästä tai tosta vai onko se sitten vaan sitä omistajan ja reenarin hyvää omatuntoa, että syötetään mahdollisimman monesta purkista? No tuosta vielä just, että se kilpailu alla muutama päivä, viikko, se boostaaminen, niin se on ainakin meidän tallissa ihan rutiini, että on se B-vitamiini lihaksiston toimimisen ja E-vitamiini lihaksiston toimimisen kannalta. Ja toki nekin on sellaisia asioita, mitä voi yksilöllisesti seurata, että onko semmoinen hevonen, jolla on vaikka lihaksiston kanssa ongelmia, että ottaa sitten semmoiset vitamiinit ihan jatkuvaankin käyttöön. Ja verikokeita seuraamalla jonkun verran, jos tuntuu, että joku hevonen ei vaikka palaudu hyvin tai se tuntuu, että se paras terä on treeneissä jo pois, että ei se tarkoita aina, että mennään raveihin ja todetaan, että no viimeinen 100 metriä oli nyt tervanjuontia, että kyllä se pitää se tatsi tavallaan löytyä sieltä jo kotoa, että kuitenkin niin kuin treenaaminenkin perustuu tiettyyn systeemiin ja sä tunnet sen hevosen, että miten sen pitää tietyllä tasolla jo kotona suorittaa, niin jo siellä voi tulla semmoinen olo, että otan vaikka ne verikokeet ja huomataankin, että siellä on vaikka hemoglobiini vähän laskenut ja toki sit pitää olla tarkka, että onko se jonkun pöpön aiheuttamaa vai onko se vaan sitten niin kuin tullut jostain syystä ja sitä tilannetta sillä ei miettiä, mutta en lähtisi niin kuin tämmöistä lisävitamiiniakaan niin kuin ihan summan mutikassa niin kuin työntämään, että meille se nyt on tullut sillä lailla rutiiniksi jo monen vuoden ajalta, että ne saa siinä kilpailu alla ja se on ihan hyväksi todettu juttu, mutta juominen on myös tärkeä juttu kilpahevosella, että elektrolyytit tulee siinä, että ne on ihan joka treenin jälkeen saa lämpimän melassiveden ja siinä sitten sen elektrolyytin, että melassia me nyt ei muuten hevoselle sen liian sokerin kannalta anneta kuin sen ajon jälkeen, että se juo varmasti ja sitten tavallaan se on myös oppia sinne kilpailumatkoille, että varmasti sitten reissussakin juodaan, mutta semmoinen hevonen, joka on huono juomaan, niin sitä myös pitää seurata muulloinkin kuin sen ajon jälkeen, että mielellään vaikka sitten kantovesi, vaikka olisi automaattikuppi ja tämmöinen, niin se on ihan ympärivuotista, että tavallaan joo, on kilpailukausi, on treenikausi, mutta mun mielestä se hevonen pitää olla suurennuslasin alla silloin ihan ympäri vuoden, että syömisen ja juomisen suhteen. Ja jos vielä palaan siihen, että mikä se treenikauden ja kilpailukauden ero, niin me ollaan koettu just sen takia tämä balance, sportti, mysli, miksaus sillä lailla hyväksi, että tosiaan balance ja sportti on biofarmilla sillä lailla
suurin piirtein samaan tyylistä rehua, että me sitten pystytään sen suhteella sitten, että kun on treenikausi, niin vähän kallistutaan enempi siihen balansen puoleen, ja kun tulee starttikausi, niin sitten kallistutaan siihen sportin puoleen, niin pysyy silti semmoinen tietty runko siinä ruokinnassa, mutta ei tule mitään niin kuin hevoselle liian yllättävää muutosta kuitenkaan. Joo, siinä voi kilpailukausi mennä aivan täysin päinvastoin, kun on toiveissa ollut, jos vaihtaa kaikki raaka-aineet ja ravinnot siinä, kun ensimmäinen kilpailu lähestyy, niin sitä ei suositella kellekään. Tähän vielä, toki mihin tahansa muuhunkin, mitä mieleen tulee, mutta ennen muuta tähän kiinnostaisi saada kanssa lisää kommentteja vielä Leenalta ja Joukolta, että mistä sen tosissaan tietää, koska tämä purkkipaljous on ihan aikamoinen, mikä vallitsee, ja varmasti niistä on hyötyä, ne on joillekin hevosille paikallaan, mutta missään nimessä jokainen hevonen ei tarvitse jokaisesta purkista joka päivä, mitä markkinoilla löytyy, niin olisiko tähän jotakin apua meille eläinlääkärillä? Joo, niitä lisärehujahan on vähän, joka vaivaan jotakin, mutta omille hevosille on ihan oikeastaan melkein päivittäisessä käytössä on, että annan E-vitamiinia ja sillä nyt on antioksidanttia, sillä nyt on todettu, että urheiluhevoset hyötyvät siitä ja B-vitamiinista nyt ajatellaan, että se olisi hyvä lihaksistolle ja se nyt on vesiliukunnan vitamiini, ei pitäisi olla ainakaan haittaa, mutta kun rahapussille korkeintaan ja on sitten, ainahan sitä nyt haluaa kaikkea yrittää, niin on sitten just tämmöistä nivelravinteitakin olen näille hevosille, niin kyllä antanut sitten. Ja niistä on vähän, joku verran on kyllä näyttöäkin, että on ihan niin kuin, melko hyvä evidenssiä, että jollekin hevosille voi auttaakin, jos niillä on tosiaan nivelrikkoa tai jotain muuta nivelongelmaa. Mutta ehkä se näyttö nyt on vähän silleen puutteellista, että haluttaisiin vielä vähän niin kuin, aina sitä eläinlääkäri haluaa tämmöistä evidence-based medicinea harrastaa, että olisi kaikki niin kuin tieteelliset tulokset jostain asioista, mitä tehdään ja tehdään sillä perusteella hoitoja, mutta niissä on ehkä vähän vajaita ne näytöt vielä, mutta ei niistäkään, se tiedetään ainakin, että haittaa niistä ei pitäisi olla. Ja sitten nämä muut rehut taas, niin vähän sama homma taas, että ei niistä samalla lailla ole tutkimustietoa eikä näyttöä kuin, tai useimmista niistä ei ole samalla lailla tutkimustietoa ja näyttöä kuin noista lääkkeistä, mitä käytetään. Mutta ehkä ne on taas, mä ajattelisin, että jos hevosilla on todettu joku, että sillä on joku diagnoosi, että sillä on todettu joku ongelma jossain, niin sitten voidaan miettiä vähän sen pohjalta, että tässä nyt voisi olla hyötyä ja valitaan sitten just vaikka mahaa hoitavia lisärehuja tai vähän sen mukaan, missä ongelmia on, niin valitaan ne tuotteet sen mukaan. Mutta monesti se menee kuitenkin niin, että siinä on ehkä ensin, mitä pitää sitä ylipäätään sen hevosen managementtia jollain tapaa muuttaa. Että esimerkiksi jos on maha ongelmia, niin mietitään ensin se muu elämä ja sitten ehkä otetaan joku lisärehu siihen vielä hoidon tueksi. Ja sama lihasongelmissa, niin siitähän se nyt lähtee, että se ruokinnan se kokonaiskuva on sitten okei ja se treeni on okei. Ja sitten ehkä otetaan joku lisärehu vielä siihen. Kun halutaan tosiaan tehdä kaikki mahdollinen. Niinpä, että ei sekoiteta lääkkeisiin eikä taikajauheisiin kuitenkaan näitä purkkeja, vaikka tosiaan niissä on missä valita. Mites Jouko sanoo tähän kaikkeen? No, aika osaa kovin paljon sitä muuttaa, mutta semmoisen mä huomasin ainakin, että Patrikin muistolla, kun lähdettiin koviin kisoihin, niin kyllä mä peruskuntokaudella annoin niille voimakkaan ruoan. Ja vitamiinit, mitä purkista vaan ikinä löytyy. Ja mä suosin kovasti tämmöisiä luonnonmukaisempia niin kuin kalamaksaöljy, koska siinä on energiaa ja se on lähempänä luontoa kuin meidän keksimät ja tekemät aineet. Ja sitten kun tullaan starttiin, niin kyllä se sillä viikolla, niin mä melkein puolitan sen ruuan. Ja vähennän sitä energiatarvetta silloin, koska se hevonenkin on tavallaan niin kuin laakereillaan, kun siihen valmistaudutaan siihen starttiin. Että se mä huomasin tuolla, että moni vaan huomaa, että nyt on ilmoitettu 7-6 ja siellä on kaikki kuninkaat samalla viivalla ja nyt on annettava sieltä ja täältä ja voimakkaasti, että se jaksaa mennä, mutta päinvastoinhan siinä tahtoo käydä sitten kuitenkin, että ei se lihas ymmärrä oikein sitä, että mistä sitä energiaa niin hemmetisti tulee ja se menee herkästi sitten jumiin. Tämmöisen havainnon mä oon tehnyt tässä vuosikymmeninä. Itse asiassa Jouko saa jatkaa, vaihdetaan tässä suuntaan, ei me ihan pää pyörälle.